قلت لها تعالى صلى يا نيوتة تكوزي رفتي مندس فيري أتبع لسا مهن قلت لي نالوستا اللي كيرا اللي نرزو السيا راكن تلبها أقول أبطا يا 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 mutta joo, viime reolla tosiaan mä näytin, että me jätin jumiin yhdelle saarelle ja nyt meillä ei ole pelkoa jäädä jumiin, koska meillä on arkussa varalta niin kuin melaa. Mä vähän keräilen näitä resursseja, että tää on pikkuisen on näitä tavaroita kivasti saatu ja tuolla on melaa, eli nyt ei ainakaan pelkoa, että juututaan saarelle ja millekään saarelle. Tässä on tullut kivasti näitä resursseja tosiaankin ja tuota noin. Mä on yksi tommonen jo tuolla, eli me tarvitaan kaksi on tuossa kuijumassa, eli meillä on kolme näitä pettejä tai näitä mitä onkaan. Apinalla. Tuo meidän sänky tulee olemaan ja myöhemmässä vaiheessa sitten kyllä tulee olemaan riippukeinu tai riippumatto. Sitten kopitaan semmoinen tekemään, se kuluttaa vähän nälkää tuossa. Sitten onko meillä toista tuota mitä tehdä se, mutta on lautoja. Lautoja mulla oli jossakin tuolla. On niitä. On. Tuosta tehtyä noin. Ja se tuonne noin. Ja lähdetäänpäs tästä nyt sitten. Mä oon keräillyt tuota makannut puut ja kerran mahdolliset tuota resurssit tuota merenpohjasta ja joo, tuota enempää tämmöistä sitä irti. Ja joo. Otas minä tuonne suuntaan, koska mä en muista, tulinko mä tuota, mutta kiertään tän saaren nyt kumminkin tuonne tästä. Olen siitä kiertämään. Ja siitä. Päästään tästä eteenpäin. Niin kuin, minkäs tuonne nyt sitten, näin. Näin tulee kivasti resurssia. Materiaaleja. Noin. Tää on kuva tuosta noin. Tuota noin. Se on tuo kypsentynyt puoli ihan täältä. Ei tietenkään, sitä puuttuu lankkuja. Nää on jo valmiina nuo. Ja minäs ne oli nämä tuolla. Joopa joo, tuota noin. Ja kyllä ne on. Menen kyllä ihan vastatuuleen.
Ilmeisestikin. Mennäänpäs tuonne suuntaan. Tuolla olisi kyllä pari tyllyjäkin. No, joo, on täällä. Antaapi olla. Tuo rafti. Sillä on sulla jotain kivaa. Uuttia. Kuulepas hai. Päästä irti siitä. Noin, käännetään purjetta. Joo. Ja sitten mennään raftiaan. Tuosta raftiaan. Joo, tuota noin. Tuosta vaan näyttöstä ja tuonne noin ja juoraan tuosta vaan vettä. Toinen lisävettä tuonne. Lankkuja. Tuonne ja napostellaan tuosta yksi hailiha. Joo. Jäädetään vielä taas vähän purjetta, koska on vähän hieman. Hieman minä tämän ohitten. Draftin ohitten. Tämä on kyllä tynnyri tuolta. Joo. Anneta. Saa rahamme. Ei. Sitä pitää nostaa. Vielä. Mä kyllä veihin ihan. Joo. Ai, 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 itet kipiää. Hai, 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 hai. Minä täällä on? Täällä on. Ole, pi. Ole, ole, ole. Tuolla. Noin. Laukkaa, älä jätä. Älä jätä lauttaseni. Ai, suoraan päin. Suoraan päin, päin, päin. Hyppää, Ii. No niin, tuota noin. Joo, Ai, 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 ai. Ja köydet tuonne. Noin ja. Noin. Saa vähän tilaa. Tilaa. Ja näistään saa. Tosta se Arto näköjään. Mahtavaa. Mä pitää tehdä äkkiä, mutta joo. Niinku... Ankkuri. Ankkuri. Mennään nyt kipeä jossain. Tuolla. Tididivivi. Ankkuri. Mä pitää olla vähän lisää. Lisää norua. Noin. Ei, tää menee tymbyri. Me ei sitä saada ikää. Ei saada siitä tymbyri enää pi. Ollankaan pi. No niin. Sori. Sori lähestyy. Näin ihan päin.
Vauhdilla lähestymme. Saarta. Niin. No mä heitin vähän liian aikaa sen, mutta no joo. No joo, no joo. Hei, hai. Laita mun lautta rauhaan. Niin. Tästäkin pistettiin jälleen vähän. On tuonne. Noin, ja kuinka täällä on tilaa. Mutta sitten vähän tyhjätä inventoria. Tuossa pikkuisen. Hieman.